Me puheenjohtajuuteen Kuorisliigamatsi. Nilla Paisos, Namika Lahti, päättynyt lukemiin 7-1. 5-8 kotijoukkojen voitto oli ja tuota täällä monet päävalmentajat paikalla. Jotka palvelee Namika Lahdesta ja sitten Greg Gibson Piisaneista ja pelaajista Namikalta. Vesa Heinonen ja sitten Piisanen ja Luukka Kotti. Otetaan Namika Lahdesta, Vesa Heinonen. Teillä tällä hetkellä kova taistelu käynyt playoff-paikasta. Sieltä tulee takaa jengi Kouvoja ja sitten edessä täällä. Siellä on myöskin aika mielenkiintoinen tilanne. Playoff-paikka täysin omissa käsissä, niin millä fiilisi tällä hetkellä loimaan? No me saatiin just kotoa viime viikolla pitkä tappioputki poikki, niin totta kai se oli helpottunut siitä lähteä pelaamaan näinkin kovaa jengiä vastaan. Ja se näkyi koko viikon meidän treeneissä, että me lähdettiin hyvällä energialla, mutta sitten tänään taas se meidän energia ehkä, niin se meni vähän yli, että siis pelissä tuli turhan sekavaa ja vähän niin kuin hukattiin paikkoja ja ei ollut oikein samalla sivulla, että siinä oli hirveästi niin kuin yritys näki joka jätkästä, mutta se yritys mikä energia mikä me saatiin siitä viime kauhean kotipelistä, niin se meni tänään vaan yli. Et nyt kun me tää tasataan ja vähän rauhoitetaan malttaa enemmän tuolla kentällä, niin me veikkaan, että me saadaan keskiviikkoon kotona, niin Kotkaa vastaan tosi hyvä koritte. Paljon hyviä asioita näissä teidän pelissä ja niissä pitääkin olla tässä vaiheessa kautta. Mitkä oli ne asiat, joita joukko tänään painosti, koska tiedetään tähän tarkkaan se, että Piisanen on jotenkin kotona, niin puolustus on aika kova ja tänään 58 pinnalla. Niin mitkä oli ne, joita kiinnitti huomioita, jolla tai missä aikaa olet saanut vähän suuremmaksi? No me keskityttiin siihen, että me tiedetään, että Piisanen juoksee paljon dynaamisia palloskriinejä. Meidän piti olla siinä heleillä ja meidän piti puhua paljon ja niin kuin mä sanoin, että tänään se ehkä se energialataus, niin se meni kaikilla korvien välissä vähän siihen, että nyt keskityttiin vähän liikaa siihen, että koska me päästään hyökkäämään, koska me päästään voittamaan tämä peli. Vähän unohdettiin juttuja siellä kentällä, niin Piisanen pääsi rankaisemaan niistä. Sitten taas tuohon, että totta kai levypallossa, niin me ei oltu tänään ihan niin hereillä. Joo, 49-35 ne meni kotijoukkueelle, mutta toisaalta Piisanen 71 pinnaa vaan himassa, se ei ole huono suori. Ei, ja sanotaan, että meidän tavoitteista oli pitää Piisanen alle 70 pisteen, että siinä meidän pitää mennä vähän itseämme, mutta ei jääty paljon tavoitteista ja tässä vaiheessa kautta näin hyvää jengiä vastaan saadaan pidettyä kumminkin tuolla sekamelskassa, niin kumminkin 71 pisteessä, niin kyllä meidän pitää päät ylhäällä ja katsoa eteenpäin, että playoffit on tulossa meille. Just näin. Onko Vesalla kysymyksiä? Jos eli kiitos ja hyvää ja turvallista kotimatkaa. Ja kiitos. Sitten playoffseissa kesällä. Kotijoukko, Tuukka Kotti. Täällä on aika isänä jälkeen pyörit siellä elettämässä korjaluhtoissa 12 ribaria ja sitten 9 pinnan sulta perusmatsi. Jotenkin tuntuu koko ajan, että joukkue Piisanen kun huokoi ja Rotsisen Mattikin sanoi pelin jälkeen. Se on tällä hetkellä pirun kivaa, vaan kenellekin Frank ja Johnny oli tässä käsken pyörimässä, mutta se henki, se tuntuu tuonne katsomaan. Joo, se on aika hauskaa tuo koripallo tällä hetkellä. Se näkyy tuossa energiassa, että me lähdetään peleihin ihan erilainen kuin kuukausi pari sitten, tullaan valmiina pelaamaan ja ollaan aggressiivisia tosiaan heti alusta. Välillä ehkä se on ollut liiankin semmoista epäitsikästä ja hauskaa, että niin kuin eka puolella tuli semmoisia vähän lepsuja tuon hyökkäyksessä, että mäkin annan pari vähän huolimatta passia, se menee välillä ehkä vähän ylittää, että siinä pitää vaan pitää fokus sitten, mutta parempi noin, tuo energia oli ihan loistavaa, mikä me ei ole tänään, että jos mä heittänyt muutaman kolmannen olisi kuvannut enemmän, niin tässä olisi ollut ihan kiva lukemat taulussa. Niin, 30% teille todella käynyt ihan kauden paras, ollut 24 vetoa kaaren takaa, 4 säkkiä, niin siinä on ne kisaparat. Mutta levypallopeli kertoo asenteessa, se 14 ribarilla himaa Lahteen vastaan, ja tosiaan kun vastustaja jää 58 pinnan, niin kyllä silloin on voitto tulla. Joo, nyt se oli, tänään oli asenne kohdalla ja sitä ei ollut hirveän vaikea hakea varmasti jätkiä sen jälkeen, mitä Latti nöyryytti meitä Luarissa viime kerralla. Että se oli kyllä kaikilla takaraivossa, että ei ollut varmasti vaikeuksia lähteä tähän. Mutta mitäs toi Coleman eli Coleman, niin se pelaaminen on tuonut teille tällä hetkellä, vaikka Frank Johnny puuttuu edelleenkin, niin aika ison option siihen. Edeskauden tapoin Piisanella on nyt ainakin selkeä jätkiä, että pallo voidaan pelata aina, jos tarvitaan kovaa. Joo, no kyllähän se helpottaa, kun yksi kaveri, ketä saa tämän OK-heiton aikaiseksi melkein koskuvaan. Kaveri tekee jo, mitä sinä on 25-30, niin se auttaa kutakin joukkoa.
Ja mukava jätkikin vielä. Niin, silti joukkue pelaaja. Mm. Onko Tuukalle kysymyksiä? Jos ei muuta, niin kiitos Tuukka. Yes. Kakkua pelin jälkeen myös Tuukalle tarjoaa. Mä vaan tai Greg Gibson peikä täällä syntyä. Congratulations Greg, 45 today. You closed to 50 that 42 today. How does it feel? Feels great. Feels great. Some things in life you can't control. I was very lucky to have a 45th birthday. So we move forward. It's good to hear. Yeah. Ilkka Palmen Namikalaisesta, niin siinä Helsingissä aika hyvin summaskin, että mistä tilanteesta lähdetään. Saitte tappioputken poikki ja teidän pelit oli tänään paljon hyviä asioita. Miten päävalmentaja näkee illan pelinä? Hyvin kaksijakoisesti. Tyytyväinen siihen, että me jouduttiin tehtiin jotain valintoja niin puolustuksellisesti, että jätettiin jotain pelaajia enemmän vähän auki siellä niin ketä ne pelaajat oli? Hyökkäys pääsi, no. En lähde erittäin. Pitää videon tarkistaa. Mut niin ilmeisesti tuota, jossain veikä tarvitaan kommentitakin, niin ainakin yksi ex-lahtelainen, joka pitää jättää vapaaksi. En kommentoi. Selvä. Siihen, että tavoite oli, että Bisonit pysyi olla 70, mutta siihen että et 21 hyökkäyspäälevypalloa annettiin, tosi iso asia. Ja tosi iso asia siinä, että siinä vaiheessa puolustus toimi. Ja me tehtiin hyviä asioita puolustuksessa, niin pääsee uudelleen yrittäjä, saa uusia yrityksiä, saa lisää virtaa sieltä ja näin poispäin, niin se oli kyllä tosi heikko. Meillä oli itsellä myös hyökkäyspäässä 13 levypalloa, että niin kuin kova taistelu siellä, että ihan jokainen, en allekirjoita sitä, että se pelkästään meillä taistelusta oli kiinni ne levypallotilanteet, vaan me kaivettiin puolustuksellisesti itsellemme liian syvä hauta voittaa tilanteet sellaisessa. Hyökkäyspäässä on paljon ongelmia. Totta kai on tullut Visionille erilaista puolustusta tällä hetkellä ja siihen että tekee tosi hyvin hommia. Et meidän kaksi aloittavaa iso pelaajaa heitti kahden pisteen heitot tänään 4-23. Ja sen verran tilastomatematiikkaan kuitenkin uskon tuossa noin, että nämä herrat laittaa palloa aika hyvin sisään normaalisti tuosta noin niin asennista, että niin kuin, et ihan varmasti aivan uudelleenkin pelata selle palloille sisään ja muuta. Että ei tuolla tavalla epäonnistu kahta peliä peräkkäin. Ja siihen, että vastaavasti meidän kotiottelussa nämä herrat heitti nämä samat heikot sisään. Ja voi sanoa, että siellä ei ollut ihan niin kuin ei ollut helppoja heittoja osa noista, mutta ei kyllä kaikki ollut ihan hirveän vaikeatakaan, että mitä sytyttiin ohi. Ei, kyllä siinä ihan hyvin juppareet tuli 45 metristä ja lähempääkin jossa. Greg Gibson, Coach Palmian said that all the credit to your defense, of course, but he's taking into notice that Warren and Oakland today together 4 out of 23. What does that tell you? Well, I think, you know, we were quite aggressive. I thought maybe to the point of I thought we committed some silly fouls, but and thankfully maybe they, you know, didn't shoot free throws like they typically do, but I thought it's a nice situation. It's better to be over aggressive than not aggressive. It's something you can correct. But I thought we did a solid job. We're just working every day in practice on different aspects. And you know, offensively right now we're still we're not fluid. We don't have that flow consistently. But I know it's going to come. So you know, again, we'll continue to work on that into the floor as well. Sitten päävalmentaja Palmiainen, niin tästä näet sitten Lahden. Namikalahden jatkona. Teillä on tosiaan playoff-paikka täyttäjätäkin omissa käsissä, on kevyesti viivan yläpuolella. Siellä kovat on myös korikovat näyttänyt kevään merkkejä, että ollaan kova sieltä takaa. Tosin tällä hetkellä ilmeisesti myös Kauhajoki kompastelee jatkoajalla kotona. En tiedä, miten siellä on käynyt, mutta mikä teidän päätavoite on? Mitä siellä kävi? Myös pisteellä. Niin, Lappeenranta on voittanut teille hyvä uusia tietyssä mielessä. Niin mikä teidän tavallaan targetit tähän loppukevääseen? Joo, aivan ensimmäinen on keskittyä omaa asiaa ja tuijottaa sarjataulukkoon siihen, että seuraava ottelu ja pelaajalla vielä lähempänä niin kuin aina ottelussa seuraava pallohallinto on se tärkeintä. Että siihen totta kai pudotuspelit on meidän tavoitteena tällä kaudella ja kaikki on mahdollista edelleen. Ja tavoitteen toteutumiseksi meidän pitää olla erinomainen kotijoukkue loppukauden. Se on fakta. Kaikki jengit pelaa kotona tällä hetkellä niin hyvin, että vierasta on tosi vaikea saada voittaa. Miten sarjaoma näyttää loppukauden? On se, tuntuuko se kivalta vai onko siellä enemmän kotipelejä kuin jälkeen? No sanotaan, että taitaa olla yksi matsi enemmän vieressä. Siis
vaikuttaa meitä ihan tarpeeksi hyvältä. Et sen, että me tullaan kohtaamaan niin kuin ne joukkueet, jotka kilpailevat meidän kanssa samoista sijoituksista. Ja sen jälkeen niin päästään mittaamaan, että kumpi on parempi ja kumpi kuuluu playoffseihin. Mä haluan sanoa tähän loppuun vielä, niin Pentti Salmeen lainatakseni niin Aubrey Colemanista. Erinomainen pelaaja. Tämä ei ollut se lainaus, vaan aina kun meillä oli hyvä jakso, hän katkaisi tuossa pelissä sen henkilökohtaisella kovalla suorituksella. Ja Pentti Salmeen lainaa siinä, että on hurja ukko. Se on hieno kohteliaisuus vastustaa pelaajalle. Greg Gibson, Paul Vianisesta, just a highly appreciated Aubrey Colman. Every time when Annika Lahti was coming, when I have to buy this Aubrey Colman. That's true. He's a dynamic player, you know, somebody that can change directions with the snap of a finger. So something that I'm not sure this league has seen much of, if ever, before. So, yeah, we're lucky to have him. So, you know, pretty easy to say that you're satisfied of all the transactions that has happened with Bison, like during the spring, that yeah. He's left and Captain Boyd is still right now in Turkey, but it seems that your roster is pretty prepared for the spring. Well, I hope so. We still, John and Frank, we got to get them back in the swing of things once they're healthy, and they're working hard right now. But, it's just a matter of being consistent at some point, and I really think we will be a lot more consistent than what we are now. Päivänä tälle kysymyksiä, any questions for the coaches? Jos ei, niin kiitoksia erittäin paljon, että Paavo ja Mika Lahti olivat kotimaskoja. Thank you, Greg Gibson, and happy birthday, coach. Thank you. Happy birthday, coach. Thank you.